sitten mä rakastan mun työkavereita. Eli töihin on tosi ihana tulla ja meillä on hyvä jengi. Äärimmäisen palkitsevaa on itselle ollut myös nämä potilaskohtaamiset, että eilen mua kävi tervehtimässä ihan ohimennen nuori nainen, joka aloitti hoidot 17-vuotiaana. Hän halusi tulla näyttämään vuoden jälkeen mulle, kun hänen oma tukka on kasvanut. Ja omalla persoonalla saa kyllä tehdä töitä, että tietynlainen ei tarvitse olla. Eikä roolia vetää. Ei missään nimessä. Ja syöpätaudeilla hoitajien tämä energia ja tämä mentaliteetti on jotenkin ihanan pehmeä ja hellä. Eli vaikka me ollaan naisvaltainen ala, niin me ollaan silti hyviä tyyppejä ja niin kuin pidetään toisten puolta. Ihanaa. Kyllä.